15. EQ3. Viisi, 4, 3, 2, 1. Aja. Vasen ja sitten valtion mutka. Ja sitikka vasemmalla ulkona. Ja vasenta nypyn yli. Ja oikein kautta ja sitten lähdetään oikealle vielä ja sitten vasen. Ja oikeeta ylös. Ja vasen nypyn yli. Ja pikku oikee, pikku vasen ja sitten taas pikku oikee. Nypyn jälkeen lähtee vasen. Ja lisää ja sitten oikeeta alas. Menee jo. Ja oikeeta. Tulee 90 vasen kääntyy nypyn jälkeen 90 vasen. Sitten lähdetään oikealle vähän. Vasenta ja valtion mutkan merkki. Ja huomio. Eka vasemmalle sitten kiristyvä oikea, kallio ulkona. Ja heti perään vasen. Ja sitten oikeeta. Ja talopiasta vasemmalle. Ja oikean kautta lähdetään vasemmalle. Ja vasen jatkuu vielä. Ja pikku oikee. Ja sitten tulee pikku vasen. Ja sitten oikealle. Ja nypyn jälkeen lähdetään oikealle ja sen jälkeen vasemmalle ylös. 170 kulki pyrkyli. Ja oikeeta. Ja oikee jatkuu. Ja nypyn jälkeen lähdetään vasemmalle. Ja nypyn jälkeen taas vasen. Ja oikee heti perään. Ja vasemman kautta oikealle. Ja vasen. Ja oikee pikkunen. Ja nypyn jälkeen vähän vasemmalle. Ja heti alhaalta oikealle. Ja vasenta sen jälkeen. Ja oikee jatkuu vielä sitten pikku vasen. Ja oikee sen jälkeen. Ja vasen. Ja sitten mennään oikealle ja sen jälkeen tulee takapikki oikee tässä. Ja sitten sillan kaiteet ja vasemmalle. Ja vasen ja oikee. Sitten pieni vasen. Menee. Ja sitten hyppy pikku vasen. Ja sen jälkeen oikealle. Ja oikee jatkuu vieläkin. Ja sen jälkeen vasen. Ja sitten vähennään vasemmalle nypyn päältä. Ja sen jälkeen pikkusen oikee. Ja nyppy suoraan ja sen jälkeen vähän oikee. Ja pikku vasen sitten. Ja oikealle sen jälkeen. Ja vasemmalle. Ja nypyn yli vasen. Ja nypyn jälkeen lähtee oikealle. Ja heti perään vasen. Ja nypyn yli oikeeta.
jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja pikkunyppy vasen menee. Ja sen jälkeen oikein. Ja heti perään vasen. Ja sitten takapiikki oikein. Vielä vähän oikealle ja sitten takapiikki oikein. Ja sitten pitkä vasen. Ja vielä jatkuu vasen. Ja valtion mutkan merkkejä oikeeta ja vasenta. Ja tosta nyt hyppäät vasen. Ja nyt jälkeen oikealle alas. Ja sitten vasemmalle ylös. Ja oikein heti perään ja pikku vasen. Ja sitten oikeeta. Ja nypyn yli oikein ja sitten heti vasen. Ja nypyn jälkeen oikealle. Ja oikein kautta lähdetään ja vasemmalle. Ja taas valtion mutkan merkkejä. Vasen ja heti perään oikein. Ja heti vasen. Ja oikealle alas. Ja oikein vielä. Ja vasenta noivaa. Alkuun ainakin. Vähän kirjaa lopussa. Paljon. Sitten pikku vasen nypyn yli. Ja sen jälkeen pikku oikein sitten vasemmalle alas. Ja oikea tiukka. Ja sitten tulee 90 vasen. Varoitus päällä. Nypyppäät lähtee vähän oikealle. Tai vähän enemmänkin ehtettiin. Ja sitten pikku vasen ja vielä vasenta. Ja sitten vieläkin vasenta. Ja sitten kiristyy lopussa vasen. Ja sitten oikeeta. Ja sitten lähdetään vasemmalle ylös. Ja oikeeta vähän. Ja vasen, oikein vasen. Ja nypyn päältä lähdetään oikealle. Oiva alku. Ja vasen oikealle alas. Ja sitten vasenta. 3 kilsaa maaliin. Vasen vielä lisää vasen ja lisää vasen. Pikku oikein. Ja nyppylä näkee oikein. Ja vasen. Ja vielä vasen sitten oikealle. Sen jälkeen vasenta. Ja oikealle nypyn yli pieni. Ja sitten oikein. Ja heti perään vasen. Ja oikeeta. Ja nypyn yli vasen. Ja vielä vasen. Kato mitä on porukka. Joo, siellä on rengas vissiin tuossa 16 jotain vasen ja sitten oikealle. Siinä on varmaan joku rengas tuossa sisäkurvissa. Rengas sisäkurvissa. Ja sitten vasenta. Ja sitten lähdetään vasemmalle taas. Ja oikeita perään. Ja vasemmalle. Ja tullaan maaliin, pitäisi olla suora.
9456. Oli vauhikas sekin sitä